päivää kaikille. Tänään me koitetaan läpäistä, tai no koitetaan läpäistä jokainen näistä Guution parkour-leveleistä. Okei, aloitetaan helpommin. Täältä jo vähän näitä vetänyt. Ja seuraava on Joo, ihan sama. Metsuri. Metsy. Joo. Okei. Niin hemmettiin mun kuuluis mennä tänne varmaan. Joo. Varmaan tonne ylös. Jos mä tipun nyt, niin mä oon Suomen vaarattomin parkour. Voipas, mä oon näistä ne on edes huono. Boom. Boom. Nice. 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 No voi. Vitsi. No niin, seuraava on myrsky. Joo. Onko tämmönen mitä helve? Boom. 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 Tää ei kyllä näytä ihan myrsky. Hei. Joo, tästä tulee kestää kauan. Okei. Mä oon pitkällä. Ai kato. Mä voin olla täällä. Hehe. Secret way. Boom. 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 Okei. Etappi. Boom. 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 Lagas. Boom. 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 Joo. Mihin sämmättiin tässä kuuluu mennä? Mitä hittoa? Mitäs? Mitä helve? Varmaan tänne. Joo, no ehkä me seurataan vaan näitä pinkkejä palikoita. Joo, mitäs? Missä helvetissä mä oon? Rehellisesti. Mitä hemme? Mä oon taas täällä. Pitää katsoa. Joo. Voi paska. Okei, nyt ei saa tippua kuoppaan. Joo, tonne ei. Missäs pinkki? Hei, tuolla näkyy tommonen. Hei, pääsit. Ja seuraava on sitten numerot. Voi paska. 2. Voi. Voi räkäköntti. Voihan vihanneslaatikko. Ai mitä hemmetti. 1. Ei. Joo, tuuks mä läpäisemään näitä koskaan? Mitä siellä mahdottomassa se sit tulee olemaan? Ei!
Mä vihaan näitä mappeja, missä ei oo paljon noita checkpointteja. Mä tarvin checkpointteja. Mä en oo hyvä edelleenkään. Boom. Mennään vaikka täältä. Joo. Nice. 5. Eikä se sanonta meekki niin, että oikea on oikea, niin mennään oikealle. Poikea pappikasta. Voi. Nonni. 2. Voipas. Mä oon ollut tosi aika kauan jumissa tässä mapissa. Mä kinda haluaisin vaan skipata tän mapin, mutta kun mä en voi! 5. Kuusi. Musta tuntuu, että tää on tän videon vikamappi. Tässä on mennyt sen verran kauan. Tätä yhtä mappia tässä koettanut pärävätä. Huh, 5. 6. Okei, nyt mä läpäsen tän. Voipas. Tämä hyppy. Okay. Mä saan sen. Okei, nyt jos mä läpäsen tätä, niin mä sovitaan, että mä oon Suomen väärättömin parkkouraa. Okei. Nice. Mitä? Venää chatti. Chatti, mitä hemmettiä? Chatti, mitä Chatti, mitä hittoa? Pitäis? No. Sovitaan, että mä läpäsin tän, koska tää ei tää lagata ja tässä ei ole mitään. Okei. Mä läpäsin numerot,